Täällä banaanipoika, täällä on... Me jatketaan tätä samaa koota, mä en tiedä mitä näillä tekee vieläkään, koska... Ottakaa se hetki. En tiedä vieläkään miten nää tekee. Että nyt kirjoitettiinkaan. Joo. Me tarvitaan näitä 4, niin saa tällainen. Joo, nyt mä taisin. Laitamme se takaa chestiin. Mä tiedän mitä noi tekee, kattokas. Ja nukkumaan. Yeah. Onko se täällä alhaalla? Mitä se oikeesti on? Mikä toi ääni on? Ei yleensä ärsytä, mutta pikkusen välillä ärsyttää. Niin kuin nyt. Mitä? Failed. Se on joku povi, että mä voin tappaa. Se muutenkin disbuffnas, että... Merirosvolaiva. Merirosvokakka. Täällä on vaan... typeriä spafnereita. Onneksi mä tuhota ihan vaan tällä. Mä tarviin... Mun pitää olla nyt joku muu. Mun pitää vetätä tällä. Yes. Mulla ei ole mitään blokkeja tällä hetkellä. Ei se koske vettä, se on näitä perse ainoa huono puoli mun mielestä. Ai täälläkin on vielä spafneri. Ei mitä hyötyä tästäkin paikasta. Nyt vaan kuulisin. Mie, kun sillä se XPtä. XP. Anteeksi, jos ääni menee vielä hiljaisemmaksi. Menen kauas mikistä. Onko se kaikki luutti oikeesti täällä? Oi, mä seikäin sua. Fail. Kiitti. Ylös. Näin. Mutta oliko se saa... Joo, ei tästä varmaan ole mitään. Hei, täällä on uusi tällainen. Täällä ei ollut kyllä mitään chestejä, että menen tonne me jaksa. Täällä on 3. 4.
Mä en ennen löytänyt näitä mistään. Kun mä pelasin joskus yksin. Nyt mä löydän niitä koko ajan. Nyt mä joudun syömään. Et ommu! Ainakin ne voi väistää lentämällä. Failed. Ja nyt tuu tappaa sut tälle. Sitten putti jouskari. Yes. Lennä pois. Yes. Toi hattu. Pakko. Miksi et kuole? Mitäpäs näin nopeesti? Mä laitan siirrä mikkiä, että sitten... Mä katon koko ajan... No niin, single player. Näin. Loading a world. Takaisin tänne Crazy Craftin pariin. Kiitos. Nyt kiitos. Yes, tapa se. Nyt sille sitä hattua. Se on tyhmä! Se on tyhmin ihminen ever. Sit zombi. Mikä nyt ikinä oletkaan. Vähän mun joudu. Se on niin mitä tänne mä. Se on niinku hiukset helvettiin. Se on niinku tyhmin ihminen. Zombi. Vittu. Ikinä. Crazycraft on siitä mukava. Sä näet aina jotain tutkittavaa. Ihan niinku joka sekunti. Ei se niinku täällä. Joo, tällainen sändi jos on niin paras. Miksi mulla nyt lagaa äväilyttömästi? Miksi täällä on lagaa? Miksi mulla on lagaa? Juuri näin, täällä on timantti emeraldiblokki, jes. Se on minulle. Onko täällä enää mitä meille tarjottavaa? Kun meillähän on kuitenkin nämä meidän hienot hyvät armorit. Mitkä antaa minulle kun speedin nämä. Onko nää mikään näissä aina arvokasta meille? Muun kuin goali. Periaatteessa. Redstone voisi ottaa vähän mukaan. Tehdäänkö me sulla mitä? Ihan niinku tässä pelissä. Hei! Mikä sä oot? On se Power Rail. Nyt löytyy. Oi. Mikäs sä oot? Ei hyvä, kun suurin osa näistä ei tiedä, mitä nää tekee. Hei! Mikäs sä oot? Aha. Tää ei niin se kalleimmista. Täältä on aika monen asia. Mikä sä oot? Ai niin, gun! Onks täällä muuta Black Ironin kautta? En tiedä, ei tai olla. Yhtä Black Ironin kautta, pitää mennä mainaamaan. Älä, please. Uskoisin, että täällä ei enää mitään meille tarjottavaa tällä paikalla. Aluksen pelissä sitä saatais olla todella kätevä, mutta ei enää. Tota ei mennä vielä koskemaan.
Mä tiedän mitä siellä siinä tapahtuu, jos tapaa liikaa niitä pikkulla ärsyttäviä tyyppejä. Se on kyllä oikeesti pelitä aika trolli, jos se sitten tai lyömään niitä tappamaan sille apua, ne lyö mua. Ne pitää tappaa. Missä sä oot tehty? Sä oot paskasta. Päästä voit menemään. Täällä on vene, mistä meillä on mitään hyötyä. Täällä... Toinen vene. Onko rikki? Onko täällä jotain uutta, kun tää on rikki? Lennä ylös! Tuolla on etäkäskuideja. Mä vaan katon ihan silleen nopsasti. Ja tuolla on tollanen, nyt ei enää. Ja tällä merellä ei enää olla mitään tarjottavaa meille. Aika pitkä matka kyllä mentiin tänne, että... Mitä? Teleport? Miksi et teleporttaa? Mä en nyt jaksas pelle. No niin, vihdoin, kiitos. Miksi täällä nyt lagaa näin paljon? Mä katon... Videokin, yleensä nää videot kestää se vähän enemmän pitempään. Nämä laitetaan uudestaan tätä Minecraftin käyntiin. Ja sanotte vähän auttavan. Joo, että... Yksi juttu meidän pitää kyllä tehdä. Me tarvitaan niin Missä redstone on? Tuolla. Miksi sä lennät niin korkealle? Rikkoudu jo. Kiitos. Mennään testaa sitä ulos. Vaikka tähän. Nopea. Joo, ottakaa hetki. Joo, jatketaan. Nyt testataan tätä. Hui! Jaa, ei tuolla hirveästi jää käyttää meille. Joo, on siisti, mutta ei oikein onnistunut tää liikkuminen. Siellä me tulee meidän lauta. Pokeball. Pokeball. Testataanpas, onks täällä pokepalloja? Katsotaanpas nyt. Mä en halua cheat-modia. Hienoa. Nää on kyllä isoja. Spaffnereita. Pakomyyntiä. Story. Pakomyynten.
Jommessa se on, mä oon nähnyt sen. On nähnyt sen kyllä. Älä valehtele mulle. Älä valehtele minulle. Ai näitä supersankarin asustelusta. Esim. Vaikka Bad Girl tai Grey Gold and Batman. Niin, Aquaman. No niin, esim. Me halutaan tehdä. Me varmaan halutaan tehdä. Emme näitä kun halutaan. Me halutaan tehdä jotakin. Ja sooma. Ihan sooma. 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 Ihan sooma. Ihan sama. Sama ihan. Se olisi kyllä aika siistiä. Ei tällaista ikinä. Aivan sama. Big Hammer. Oi, että Big Hammer pitää varmaan löytää jostakin. Big Bertha. OMG. Se on tässä. Mikäs tää on? Siis me halutaan tällä. I don't understand. I don't understand. Joo, mutta tällainen pitäisi tehdä. Että pitää vaan mennä etsiä se osia. Opa, joo, no vaan näitä. Näitä vaan tullut älyttömästi nyt. Why? Why? Sammakoita, aavikko. Mennään katsoa aavikolle. Mitäs täällä löytyy? Mitäs täältä löytyy? Mitäs täältä? Joo, näitä. Yes. Hey, Grady Preparation. Arvo mitä, mulla on täälläkin parempia aseita tällä kertaa. Ai säkin haluut. Oi että. Se on tätä pahempi. Kyllä mä teen päitä, mutta te ootte pikkusen pahempi. Puff. Haluaisin ottaa XP:ni rauhassa. Kiitos. Mä ollaan katsottu toi, kyllä mä muistan. Tuo on toi. Pitäisikö meidän pitää haastamaan se? Mitä tästä pystyykään tehdä? Ai niin, se pysytään tänne. Lopetaan. Mä ei ole kiinnosta sää. Nyt mä en ole haastaa tää tyyppi. Pois se huopeta. Titan! Sillä on aika paljon huopeta. Mä en tiiä. Mä se patraa kuitenkin. Oi, että se on Ender Golemiko pahimpi. Nope. Nope. Tuolla pikkusen attack squide, ei tonne. Mä haluaisin vaan tappaa tuhota kaikki näitä
attack squadit ilman, että tulisi sitä tyyppiä. Ai, meillä on katsottu. Ollaanko me katsottu täältä? Tää oleva. No tää on ihan vaan sellainen, mikä saa se pääbossi näköjään. Ilmeisesti. Ettei tonne mennä jalka. Veneitä. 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 Ravine. Mennäpäs Ravine oikeastaan. On pitänyt mennä... On pitänyt muutenkin pitkää aikaa niin mennä mainaamaan. Että väännätäpäs nyt. Mitä tää on? Mitä tää on? Salt ohra. Mä en nyt soolaa tarvita. Troll Diamonds. Sellainen korkealla. Black Iron! Yes! Mennäpäs tänne. Älä tipu! Äliö. Ole Black Iron Ore, yes! Siitä vaan kaikki. Mitä se siis tekikään? Ja sitten tekee näitä Batman-asusteita. Tekee näitä Robin-suit. Sitten tekee tätä. And... Tendering. So... over. Tässä! Tää on kyllä, tää on OP oikeesti. Mä tiedän sen. Ja mä otin nyt Black Iron ingotteja. Kiitos. Kiitos. Limautte ingotteja tällaista. Me arvatkaa mitäs me tehdään. Arvattakaa mitäs me tehdään tässä jaksossa. Arvatkaa vaan. Arvatkaa vaan. Lisää Black-Ironingotta. Hei, minkäs se täällä löytyy? Aika nopeasti kyllä hakkaa. Mikäs se on? Oh, näillä voi vaiheilla niitä tyyppien kanssa. Mikäs sä oot? Oh, mä seikäs. Sori.
Mä en tarvi sua mihinkään. Tulee yö, mä laitan tänne. Ravne. Oikein. Oi näin ja näin. Teleport. Sitten laitan nää uuniin. Näin. Ironimme tästä ihanasti. Missä Black Iron? Tuolla. Iron Flagpole. Miksi? Vai miksi? Ja ne varmasti on näitä. No meillä on tarpeeksi arvon, että mä voin tässä sitä. No mistä mä arvasin? Tää kai vielä fucking progress. Katsotaan kaikki miekat. Näitä hirveästi näitä on näitä hyviä miekkoja. Ottako tää Nightmare? Ja tää yksi mikä me haluttais. Tämä. Mutta kun mä teen näin. Joo, mutta nyt nukkumaan. Joo, tää video nyt alkaa olla tässä. Kiitos katsosta, muistakaa tilata, tykätä, kommentoida, ja se olisi moi.